ja jos vastaatte tahdon, olette lähdössä elämän mittaiselle matkalle sydämestä toiseen sydämeen. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Egor, tahdotko ottaa Leena aviovaimoksesi ja olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdo. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Leena, tahdotko ottaa Egor aviomieheksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Rakastakaa ja pitäkää huolta toisistanne. Näillä sanoilla haluan kohottaa Hääpärille Marjan sekä toivottaa onnea ja menestystä. Onnea! Onnea teille yhteiseen elämään koko meidän perheen puolesta. Vietetään mukavaa iltaa. Näitä ei tule paljon. Niin, kyllä. Halutaan kiittää myös sisaruksia. Veli Miikka, Petri, Julia. Papa. Laittoi mulle kuvan tästä miehestä ja kysymyksen, mitä teen? Pitäisikö swipea oikealle? Mä vastasin, että no todellakin, ihan next level äijä. Koko sydämestäni onnea, paljon lapsia ja kaikkea. Niin katsovat toisiaan silmiin. Muistan sen hetken, kun Egor tapasi Leena. Ei jäänyt epäilystäkään, että nyt se kolahti. Kaksi onnellista luodut toisillensa. Missä on se pieni poika, joka päättäväisesti aikoi kiertää koko maapallon raketillaan? Missä
se pieni poika, joka äitiään halas lähtiessään koulumatkaansa taivaltamaan. Nyt puheet on jo aika viehen, mutta tuttu katse on sulhasen. Niin katsovat toisiaan silmiin, kaksi onnellista täynnä. Thank you.